Hyvää huomenta ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä ajattelin kuvata teille mun tämänhetkisen aamurutiinin. Kello on tosiaan 5 aamulla, joten vähän väsyttää, mutta ei se mitään. Pistetään päivän aamurutiini käyntiin ja jutellaan myöhemmin lisää. It's getting closer to midnight. I try to get closer to you. Drinking courage from my red cup now. I will soon make a move. Ooh, I can taste it. The bittersweetness of taking a shot. A risk worth taking. If it's a shot of love, baby, I adore you. Maybe I adore you. Yeah, Nyt on 20 minuutin aamutreeni tehty ja heti 100 kertaa pirteempi mitä ennen tämän videon aloittamista. Eli vaikka väsyttää silloin 5 aikaa aamulla, niin ei kyllä väsytä enää sitten sen 20 minuutin treenin jälkeen. Ja nyt mä jatkan mun aamurutiinia ja mä selitän teille vähän enemmän tästä sitten, kun mä oon saanut nämä kaikki 3 osa-aluetta tavallaan valmiiksi, niin kerron sitten vielä enemmän. It doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. 'Cause now I dream about you. I was probably... No niin, nyt vähän enemmän tästä mun aamurutiinista. Mä puhun vähän hiljempaa, koska kaikki ei välttämättä halua olla vielä tälleen 5.30 hereillä. Mutta mä siis luin tai itse asiassa kuuntelin ton 5 AM Club-kirjan kesällä. Ja jos et ole sitä lukenut tai kuunnellut, niin suosittelen ehdottomasti tekemään sen. Löytyy ainakin tuolta Nextorista, jota itse käytän. Voin tuohon laittaa alas siihen linkin. Suosittelen kuuntelemaan. Siinä on kerrottu hyvin niin kuin aamurutiinin merkityksestä. Ja mä mietin silloin sitä kirjaa kuunnellessani, että okei, että 5 aamulla joka helkutin aamu, niin ei tule mitään. Mutta nyt mä oon tällä viikolla sitä harrastanut. Mulla jäi 1 päivä välistä ja mulla oli heti koko päivä ihan sekaisin. En tiedä johtuuko se siitä nimenomaan vai jostain muusta, mutta uskon, että tällä ainakin on positiivista vaikutusta ollut mun päiviin. Mutta siinä on tosiaan pointtina se, että herätään aamulla ennen kuin tavallaan muu maailma herää. Niin, ja siis näin kun toimitaan, niin on vähän enemmän ylimääräistä aikaa ja ehditään tekemään jo asioita ennen kuin kaikki muut on hereillä. Ja siinä on tämmönen 20-20-20 kaava, eli miten pitäisi käyttää se aamun ensimmäinen tunti 5-6, ja minä teen nyt parhaillaan sitä. Ja siinä on, että ensimmäinen 20 minuuttia olisi niin kuin kunnon treeniä, tehokasta treeniä. Voit tehdä ihan mitä vaan haluat. Mä oon tehnyt nyt tällä viikolla ihan vaan siis kotona jonkun YouTubesta jonkun treenivideon. Esimerkiksi sellainen kuin Pamela Reeve, sanotaankohan se noin, niin sillä on tosi hyvin semmosia lyhkäisiä ihan niin kuin 5 minuutista puolen tuntia 45 minuuttia treenejä. Niin mä oon sieltä valinnut aina jonkun semmosen 20 minuuttia vartti treenin, jota on tehnyt. Niin ensimmäinen 20 minuuttia tosiaan treeniä, että saa niin kun kropan hereille, aineenvaihdunnan käyntiin ja endorfiineja alkaa erittymään. Ja sitten seuraavat 20 minuuttia on niin kun tämmöistä niin kun reflektointiaikaa, eli just mulla on täällä taas mun kalenteri, jonka näittekin jo viime videolla. Ja tähän suunnittelen niin kun nyt tätä päivää ja
kirjoittelen vähän fiiliksiä tänne ylös ja muuta. Niin täyttelen kalenteri tässä aamulla. Sitten meditoin ja saan semmoisen niin kuin rauhallisen startin päivään. Tässä aamulla yleensä kirjoitan just muutaman jonkun asian ylös, mistä on kiitollinen ja semmoista. Ja sitten se 20-minuuttinen on niin kuin aikaa kasvaa, eli silloin voisi opiskella tai lukea jotain kirjaa, kuunnella podcastia, kuunnella äänikirjaa. Jos sulla olisi joku verkkokurssi, sä voisit käydä sitä, niin siinä on niin kuin tarkoitus se 20 minuuttia käyttää itsensä kehittämiseen. Ja sen olen myös käyttänyt joka aamu. Niin tämmönen uusi aamurutiini on nyt ollut käytössä ja 5 herääminen ei oikeasti ole niin paha, miltä se kuulostaa. Ei todellakaan. Saa nähdä, miten nyt sitten tänään on perjantai-aamu, kun mä kuvaan teille tätä videota, että miten viikonloppuna käy. Että tuleeko herättyä 5 vai ei. Mutta tämmönen kokeilu on nyt menossa. Mä voin kertoa tästä myöhemmin lisää ja tehdä ehkä uusiakin videoita, jos tämä aihe kiinnostaa teitä, että miten mulla tämän kanssa menee ja voisiko tämä ehkä olla teille semmoinen mielenkiintoinen juttu. Mä päätinkin vielä pitäytyä tässä mun aamutakissa, koska mulla on niin kylmä. Mutta nyt keitin tosiaan kahvit ja ajattelin, tai mä oon nyt tehnyt tässä, kun mä oon herännyt näin aikaisin, niin joku semmoinen 1-2 mä oon tehnyt töitä ennen kuin mä syön aamupalan. Koska muuten jotenkin tulee päivästä hirveän pitkä ruokien osalta, niin oon tehnyt niin. Eli nytten takas tuohon koneen äärelle ja palaillaan sitten aamupalan parissa vähän inhimillisempään kellonaikaan. Aamupalan kanssa mä otan mun vitamiinit, eli täällä on taas monivitamiini, multimineraali ja D-vitsku ja sitten omegat. Nyt on aamupala tehty ja mä nappaan sen tuohon koneelle ja jatkan töiden tekemistä. Ja tässä oli aika lailla tää mun aamurutiini. Eli herään tosiaan tällä hetkellä 5. Katsotaan kuinka kauan tää jatkuu. Ja ensimmäisenä käytän sen 5-6 tunnin toteuttaen sitä 20-20-20 kaavaa. Eli ensiksi 20 minuuttia treeniä, sitten 20 minuuttia reflektointia eli jotain kirjoittamista, päivän suunnittelua, meditointia ja muuta. Ja sitten 20 minuuttia niin kuin itsensä kehittämistä. On se sitten lukemista tai podcastin tai äänikirjan kuuntelua tai ihan mitä vaan. Ja sen jälkeen suihkuun, pikku freesaus itselle, riippuu vähän, että onko kotitoimistopäivä vai onko lähdössä jonnekin. Jos jään kotiin, niin sitten niin kuin tänään, eli teen pari tuntia töitä koneella tai 1-2 ja sen jälkeen teen aamupalan, joka mulla on yleensä aamupuuro. Ja sitten aamupalan yhteydessä vitamiinit. Ja tästä se päivä sitten jatkuu ihan normaalisti. Eli mä lopettelen tämän videon tähän näin. Kiitos kun katsoit videon, toivottavasti tykkäsit ja me nähdään ensi videolla. Moikka!